erittäin hyvin, ei ollut mitään ongelmia, ei ole mitään turhaa stressiä. Kappaleet edistyi about 3-5 tuntia. Saa kappaleet valmiiksi, sit kun pääsee esiintymään. Sit itse tajuaa, että on saanut jotain aikaiseksi. Toisen erään kaksi viimeistä kappaletta, Chopinin Nocturne Fismolli. Kuuntelemalla klassista musiikkia ja katsomalla urheilua. Kyllä mä niinku vähän väliä käynyt jotain urheilua tekemässä. Vähän kaiken näköistä, mutta ei ole mitään sellaista toista pääharrastusta. Näin suomalaisena pitää sanoa, että Karelan paistaja pernomuussi. Ehkä Christian Zimmermann ja Jörgen Kissin. Isossa salissa auki. Ei saa käyttää liikaa. Vähän niinku säveltäjien tällainen aapinen. Lempisäveltäjä. Asteita, että sellainen juttu, joka on vähän jääne. Tilutusta. Hieno kertomus. Siellä asuu koko suku. Hyvä paikka olla.